Ohjelman tarjoaa suomikasino.com. Kyllä tässä niin, niin kuin sanottu, niin kyllähän nyt selvät niin kuin ennakkoasetelmat on siinä kohtaa, että se on Kanada, Venäjä ja Ruotsi, joka on niin kuin ennakkoon siellä paperilla vahvimpia. Ja sitten sen jälkeen tulee ihan päivän Suomi pystyy voittamaan kenet vaan hyvänä päivänä ja samaten tsekki. Sitten Sveitsi on mielenkiintoinen porukka. Ne on pelannut pitkään jo hyvin tuonne joukkueena. Aikoinaan tuosta Tukholman kisoissa oli jopa finaalissa asti. Sitten, sitten seuraavana ne sukelsi sillä tavalla, että ne ei päässyt 8 joukkueen. Eli se vähän ailahtelee se Sveitsin peli, mutta se on haastava. Ja sitten tulee mieleen tuo kotimaa Saksa. Erilliset kisat Saksassa 2010, niin Saksa meni semifinaaleihin asti ja hävisi pronssipeli Ruotsille. Kun se kotimaa Saksa saa boostin päälle ja siihen pannaan vielä sitten hyvä maalivahtipeli. Siellä meinaa joka peli Kölnissä loppuun myyty, kun Saksa pelaa siellä liki 18 000 katsoja, ne saa kauhean boostin siitä ja näitä jysereitä tulee. Ohjelman tarjoaa suomikasino.com.